En tiedä oliko se viimeisin video, mutta joku noista edesmenneistä videoista tällä kanavalla, niin tosiaankin Pevetti ajettiin tuonne säilöön ja nyt olisi harvinaista herkkua tarjolla, eli seuraavaksi ajetaan Tessu kanssa samaan säilöön tonne talolle. Katsotaan, meneekö virtalukko päälle meinaa. Siinä on vähän ollut ongelmaa syksyisin, että ihan kun se olisi vähän kohmeessa jäässä tai jotakin. Pistetään mopo ensin käyntiin. Oho, ryppy päälle. Eli Tessu lähtee aika nätisti ihan vaan käden avulla tolla lailla käyntiin. Antaa sen nyt ihan hetken käydä siinä, saisi kone vähän lämmetä. Ja tämähän on siis enduromopo parhaimmillaan, niin turha tätä on tässä kääntää, kun sen kun vaan vaihetta tupaa ja lähtee vähän kaasulla liikkeelle, niin ei stumppaa ja täältä se kuulkaas vaan menee. Ei kuulosta ehkä ihan parhaimmalta, mutta näin se vaan kuulkaas kulkee. Ajellaan varovasti, että saisi mylly lämmetä rauhassa. Laitoin Instagramiin tästä tos yksi päivä pätkää, kun herätteli tämän henkiin, niin joku vaan kommentoi, että hänellä oli nuoruudessaan samanlainen. Ja ihan samalla tavalla rötäs kuin tääkin. Eli tämmönen 50cc vakio, koskematon Tessu. Siis tää on täysin vakio ja alkuperäinen. Käsittääkseni sylinteriä ei oo ikinä otettu pois paikaltaan. Mä oon joskus ottanut kannen tästä irti silloin aikanaan, kun mä tän ostin. Halusin vaan tarkistaa, missä kunnossa siellä on toi mäntä niinku siltä puolen ja sylinteri samalla, mutta sylinteriä itsessään en oo niinku irrottanut. Et käytännössä kone on avattu siinä mielessä, että mä oon sen sylinterin kannen kerran irrottanut. Mutta muuten ihan koskematon vehje ja aivan vakio. Ja sen takia tää kulkeekin näin makeesti, kun tästä on tehoja. Tää on niin sanotusti 50 jee. Eli tää mökki täältä kyllä tuntuu siltä, että ois vauhti aika hyvin. Nyt on 35 kilometriä tunnissa. Tääkin oli niinku kuvauspäivässä mukana, mutta ei täällä sitten innostuttukaan ajamaan. Vähän harmi homma, mutta mä ainakin nyt itse ajelen tän Tessun täältä pois. Eli pitkästä aikaa vähän lyhyttä Tessun ajopätkää. Että kyllä mä koitan tonne pääkanavallekin jossain kohin pyörää, että kun on tää sen verran legendaarinen mopo. Jörellä on uusi mopo. Kommentoi video alapuolelle, jos tiedät mistä toi oli pätkä. Aika ikoninen Tessu mopo video YouTuben puolelta. 80 malossi. Onko ei? Mitä näytä? Jotain tommosia samalla videolla sanottiin. Tässä ei oo ihan 80 malossia, enkä usko, että tähän on tulossakaan. Että kyllä mä luulen, että tää 50 jee niin kiekuu ihan tarpeeksi, että tällä pärjää. Mut hei, mutta tää oli kuulkaas jälleen kerran tämmönen tosi lyhyt ajopätkä. Eli mä vien Tessun nyt säilöön ja palataan jokin päivän uuden videon merkeissä asiaan. Kiitti, hei.